Sä oot naisten nuoren universiadijoukkueen runkopelaajia. Miten tää rooli näyttää sulle? No ihan mielenkiintoinen rooli. Tosiaan vähän uudenlainen kuin mihin on tottunut varsinkin naisten maajoukkueessa, mutta ihan hyvillä mieli ja tosi innoissaan, että saa nyt tämmösen kunniatehtävä. Kuitenkin nyt valittiin kapteeniksi vielä tuossa viime viikolla ja tosi innoissaan, että saa ottaa ihan eri tavalla vastuuta ja olla vähän semmoisena ehkä jopa äitihahmona. Sitten meillä on aika paljon on tosi nuoriakin tyttöjä, että meillä on mun mielestä vaan 3 80-luvulla syntynyttä. Että meillä on tosi nuori osa tytöistä, niin vähän näyttää, että miten maajoukkueessa toimii asiat ja miten tämmöisissä kisoissa, että ihan tosi innoissaan on kyllä. Teillä on ollut tosi lyhyt valmistautumisaika kisoihin, tieto tuli ihan pari viikkoa sitten, niin miten sä näet, että se vaikuttaako se joukkueen suoritukseen? No totta kai varmaan just ekoissa peleissä varsinkin niin näkyy semmoista pientä epävarmuutta varmaan varsinkin hyökkäyspäässä ja tälleen näin, että kuitenkin on sinänsä vähän tavallaan hankala tilanne, kun on mullakin semmosia pelaajia, että en ole ikinä ennen nähnytkään tyyliin, että semmoisten pelaajien kanssa pääsee nyt pelaamaan ja muuta, mutta kyllähän niin kuin, mistä nyt Suomen maajoukkueet yleensäkin tunnetaan, niin tuommoinen kova puolustuspeli ja kova tsemppi ja tämmöinen näin, niin siihen ei mitään treenaamista tarvii, että se lähtee jokaisesta ihan sisältä itsestään, että siihen mun mielestä meidän pitää panostaa ja hyökkäyksessä, jos sählätään jotain, niin pitää ottaa puolustuksessa takaisin, että ei sen pitäisi mitenkään niin radikaalisti sitten kuitenkaan tämmöiseen kokonaiskuvaan vaikuttaa. Millaisia menestysodotuksia on joukkueelle asetettu? No virallisesti ei ole mitään asetettu, mutta tietenkin mitä paremmin pärjätään, niin sitä suurempi mahdollisuus on sillä, että tulevina vuosina pääsee naisten koriski tuonne universiaalille. Niin kuin tosiaan nyt on 8 vuoteen ensimmäinen kerta, niin onhan se aika poikkeuksellinen tilanne meille ja pitää niin kuin näyttää, että me kuulutaan sinne ja me ansaitaan se paikka.